Tervetuloa Luxian Urakastin pariin. Tämän jakson aiheena on työnhakuvinkit vuodelle 2025. Tällä hetkellä työnhaun haasteena on erottuminen. Kuinka voin erottua suuresta määrästä hakijoita? Ja sen takia ajattelin, että kannattaisi etsiä kiinnostavia työpaikkoja myös sieltä yritysten omilta sivuilta. Kaikki paikat ei ole Duunitorilla, Työmarkkinatorilla tai vastaavilla sivustoilla. Ja voisi miettiä, että kuinka voin laajentaa omaa työnhakualuetta niin, että sitten ei olisi niin paljon kilpailijoita. Ja se erottuminen, eli ole rohkea ja tee jotain uutta omassa työnhaussa. Eli esimerkiksi tietyn alan tehtävissä voi mennä vaikka käymään paikan päällä ja siellä tehdä se vaikutus. Esimerkiksi kaupan alalla, kuljetusalalla, ohjausalalla, viherala, kiinteistötehtävät ja niin edelleen. Tai sitten voi lähestyä puhelimella ja siinä tehdä vaikutus. Tai osallistua johonkin rekrytapahtumaan tai muuhun oman alan messutapahtumaan. Ja siellä tavata kiinnostavia yritysten ihmisiä ja verkostoitua. Ja muutenkin miettiä, että kuinka voin verkostoitua ja hyödyntää omia kontakteja ja sitä kautta voi löytyä se itselle kiinnostava työ. On tärkeää myös uudistaa työnhakuprofiili ja kohdistaa CV aina tiettyyn hakuun. Ja pidä se oma osaaminen tiiviisti esillä ja vaan se keskeinen. Ja apuna voi käyttää tekoälyä. Ja tärkeää on tietenkin pitää yllä hyvää asennetta ja haastattelussa selkeästi kertoa, mikä se motivaatio on. Ja lopuksi vielä, ei saa luovuttaa. Aina on mahdollisuus, kun yrittää. Eli tsemppiä kaikille työnhakuun.